Moro. Tässä kun talvella puuhastelee ja yrittää keksiä tekemistä, niin ainakin tässä 66F:ssä, miksei muissakin, niin toi. Se on semmoinen syvä boksi, minne kamat karkaa aina ja sitä on aika hankala käyttää päivittäin, niin kuin ainakaan jotenkin tehokkaasti, niin mä duunasin sinne tämmöisen kenkälaatikon. Siinä on pleksipohja ja silikoonilla saumattu toi pohja, että jos tulee vähän vettä ja paskaa, niin ei ainakaan valu tonne laatikon pohjalle tai siis tonne penkin alle. Duunasin alumiiniprofiilista tänne tämmöisen kehikon tai sokkeli, että se on vähän korkealla tuo laatikko, että sillä pääsee ilma kiertää sen alta ja lisäksi se tietysti pääsee liukuu tästä aukosta ulos, kun tässä on tietysti tällainen vähän tuommoinen kynnys. Ei muuta kuin painaa boksi kiinni. Tätä muuten voi ihan hyvin käyttää jaloillakin, sit kun tuolta sisällä operoi ja seisoo ja on lähes vaikka ulos. Tai sitten täältä ulkoonta pystyy vaihtaa kenkiä, jos seisoo tässä jossain matolla tai niin poispäin.